haastattelupisteessä Tuomo Siitonen Aurora-veneestä. Ensinnäkin onnittelut kahdesta pokaalista. Kerro näistä pokaaleista, mitä tuli pokattu. No, toinen oli tämänvuotisen IRC-luokan voitto, toinen oli Nautorin kiertopalkinto Svan-veneelle. Tästä Nautorin kiertopalkinnosta kerroit, että oli aika mones jo. Joo, me pokkaus. Vanhalla veneellä on sattu olemaan sama nimi ja sama purjenumero, niin on 3 kertaa saatu se. Nyt siitäkin on varmaan 15 vuotta. Mutta tälle uudelle Auroralle se on nyt ensimmäinen kerta. Eli sulla on Aurora-vene ja Svan 4-5, ja ellei ihan väärin muista, niin viime vuonna oli kilpailukumppana Thea Ekegrenin Blue Knights. Miten tämä kisa erosi viime vuotisesta, kun oli täysverinen kilpailija vastassa? No, siellä oli varmaan viime vuonna myös toi Too Fast, mitä on 3, 4-5, ja nyt tänä vuonna ei ollut näitä muita, että olisiko sen takia sitten voitettu, en tiedä, mutta meni tänä vuonna aika nappiin. Loppukirja lukuun ottamatta kaikki. Miten Suursaarikierto tänä vuonna oli varmaan aika poikkeuksellisen nopea? Oli joo, ja itä tuuli koko ajan, ja meidän veneelle sopi hyvin. Hyvä. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Ja tsemppiä tämän loppukauden kisoihin. Kiitos.